siihen väliin. Ja lyödä Oliver. Hanskaa edustaa. Kellolla. Säilytä reiluna se homma. Säilytä reiluna koulutus. Ja lyödä Oliver. Kiittee kana. Säilytä rentous. Rentous lähellä siellä. Ja lyödä itse. Edellä ykkönen käden ylhäällä. Hyvä pakki oli. Joo, mä eteen. Käden yli vaan. Yksi kaksi yli. Anna mennä pistoon. Lyöntiä liikettä. Perään heti. Ota irti ja Olkoon minuuttia lyödä. Sä tiedä itse. Mario Mäkisen, näet sen paikan. Palauta ylipäin. Mitä lyödä? jalat on kevyet. Hyvä. Mario. Anna olla lyödä. Onko työnsiä? Oikein jatkaa! Elä päästä pois! Jatkaa! Rullaa! Käännä keskelle. Säilytä hentoa. Ja uudestaan vaan. Minuutti jäljellä tätä erää. Itse painostas nyt vähän. Minuutti jäljellä. Just tommonen rentorytmi. Saada pienen. Hyvä. Hyvä. Siihen oma lyönti heti kun torjuu. Ja siihen lyönti! Hyvä. Hyvä liike koko ajan. Aloita välillä takakädellä. Napsit sieltä täytyy. Terävää hentoa. Nyt lähti. Rumpu! Kahteen tasolle. Rumpella pääsi siihen. Vähän kroppaa. Ota iisi ja lyö itseensä. Noin. Rentona säilytä. 20 sekkaa jäljellä. Liike Mario, älä pysähdy. Hyvä, jatka! Nice. Again. Ei väki, Uudestaan vaan. näet paikan. Tiedät vastaan nyt. Säilytä kevyt liike. Just noin. Anna mennä vaan. Ja vankuria vastaan. Aloita takakädellä. Hyvä. Siihen on oma lyönti heti, kun torjut sen. Siihen lyönti. Again. Ja uudestaan vaan. Niin. Hengittelee rauhoittelee. Säilytä rento tekeminen vaan. Hyvä jalkojen liike alkaa toimia. Vaan lyönnit mukaan. Auto kropasta. Siellä suoraan ole paikkaa. Älä mene turhaan lähelle. Suorilla vaan. Nyt jalat on pidempi. Ja vaan lyö. Siihen paikkaan. Kevyt aina jatkaa. Siihen! Saako käsi lensää? Säilytä liikettä. Siihen! Lyö! Lyö! Sieltä täältä napsua. Jatka! Jatka! Ja liikkuu vähän. Liike jatkuu. Uudestaan. Jamma kiinni! Again. Tänä pois! Ja mene. Oma Oliver, oma! Hanskaa ilmaa. Ylhäällä on paljon tilaa, ylhäällä on tilaa. Liikettä. Syöt itse Oliver. Minuutti jäljellä. Vastaan lyö takakäsillä siellä. Just hyvä. Ja uudestaan siellä. Liike. Siitä taas kevyttä liikettä. Ylös alas ylös. Just liikettä ja kevyttä liikettä ja menee. Siihen lyö takakäsillä. Älä pysähdy sinne köysiin. Ja uudestaan vaan. Älä lopeta nyrkkeilyä. 30 sekkaa. Nyt voi laittaa vähän vauhtia. Vähän kiinni tahti oli. Noin. Mario. Ja takakäsi perään. Jatka! Pidä liikettä, Mario.
Loppuun 3 kiristää. Noin. Kauan lyöt siihen! Mario vauhtia. Loppuun 3 kiristää. Jalat Mario, jalat. Nyrkkeilee, nyrkkeilee. Kauan lyöt! Sit kun saat 10 sekkaa, nyt voisit ottaa vähän kiriä. Nyt hanskaa ilmaa ylös. Jatka, älä lopeta. Lyö! Älä lopeta, Mario. Jatka! Ylhäällä tilaa. No niin Oliver. Loppukiri. Nuorilla sisään. Nyt pois kulmista. Noin. Saako käden aloituksia? Saako käden suoraan osunut aina? Vähän siivun samalla kyllä. Joo, ja niin jää. Sivulle vasemmalle. Ja liikutte lyöt! Jatka, jatka. Nyrkkeilee, Mario. Aina ylhäällä. Jatka. Kuri! Ylhäällä on koko ajan auki. Ja auto tuli jossakin. Olla etäytyy. Jalat. Lisätään duunia, Mario. Lisätään duunia. Etukää yli. Sitten yli. Noin. Se jatkaa. Jatka. Älä jätä mitään sinne kehään. Jatka. Liike. Ja liikettä. Hyvä. Liikettä. TP Mario nyt. Jatka. Again. Kato rauhassa paikkaa. Jatka. Lähdät keskelle ihmistä. Ja jatkat siitä. Siitä rumpu! Siitä lähtee jo. Jatka, Mario. Rummuta. Minuutti jäljellä. Aina itse Mario pois. Nuorilla. Jatka. Minuutti. Actionia, jaksaa. Mario, sinne. Nyt Oliver ihan kunnia loppua asti. Älä Palaamaan. päästä itseesi helpolla. Hienoa! Uudestaan. Ja eteenpäin. Jatka. Heti. Duunia, Nyt Mario. sarja. Duunia. Oi. Ja lisää. Älä jää odottelemaan. Älä päästä istumaan. Mene. Nyt vittu menee Vielä. ekana. Jatka! 20 sekkaa. Osu Irvin jatkaa! Aina pois. Ja meni ihan lähelle. Rumpu! Aina vielä kerran. Jatka! Mario, loppukiri. Ylös! Mario lyö. 10 sekuntia jatka! Mario, sun lyönteihin loppu. Jatko! Heti. Jatka. Sun lyönteihin loppu.